He's okay. Inside. Keltainen auto, hei. Nyt huomiointikyky taas. Huomiointikyky taas. Vähän petti. Onks mulla... Wow, rajattomasti panoksia on hyvä. Sitten ei haittaa, vaikka tykittelee tällä nopeastikin. Noni, siinä lävähti yksi. Oho, tuli nästi ääni. Jäi kaveri siinä vähän alle. Noni. Kunnon sarja tulta. Se meni siinä. Itse asiassa muistelen, että mulla meni varmaan siinä klassikissakin tää tehtävä pieleen just sen takia, että mä jahtasin väärää autosta lopulta. Mut ei saada tähtäyksessä, se on liian kaukana. Noniin, nyt ruvetaan lähene. No saatana minä nähdä mitä. Wow. Okei, nyt on heiltä aika alhaiset. Ei tullut katsottua niitä ollenkaan tossa. Kuultiin siellä ammuskeleessa tuo sisällä. Come on. No niin, lävähdäs nyt jo. Joku ulos. Itse asiassa mä varmaan pystyn tekemään tämän paremmin, jos mä tuun itekin ulos. Onko siellä ketään niin kuin elossa? Ollaan valmiina. That was when I saw the cost. What it meant to be on the inside. I should have took off there and then. But I couldn't go back to being a nobody. No niin. Chapter complete. Ordinary routine. Continue. So that's how a regular palooka goes from cabbie to mob enforcer overnight, is it? Just dumb luck? Didn't feel that way at the time. Me parking on that particular street, taking a break just when Polly and Sam are coming around the corner, what are the odds? I felt like... I don't know, like someone was watching out for us. Whatever helps you sleep at night, pal, but it's a lucky break all the same. I mean, one day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money and lording it over the rest of us. Yeah, it wasn't like that. Back then, Salieri didn't have the run of the city. For every buck Salieri made, Don Morello would turn 10. He paid off cops, politicians, judges, and anyone he couldn't buy. He scared into looking the other way. He did seem to have the city jumping in its own shadow, I'll give you that. You hear anything about Joey Crackers? Yeah, got his name in the Morello file, sure. Boxer, right? Yeah. That's the guy. Way I hear it. Joey was just driving to the gym one morning. Probably daydreaming about winning a belt or something. God damn it! Moron! You're driving with your goddamn eyes closed! Look at this! Jesus Mary, Joseph Dunn. Tom Morello, I didn't know it was you. You know anybody else driving a rare import in this part of town, Joey? No. Well, then, I'm sorry, I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, sir. I ain't never been in no accident. Well, repairs are gonna be expensive.
Oh, you're not gonna need that, sir. The tires are just fine. The grill's a little bent up is all. I mean, I got a cousin I can... Someone spun you a tail, pal. You got an informant right there, says Merle made a mint every time Crackers went to the mat. That's true, too. And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in. That don't square. Maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Don Celieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad. You have any more run-ins with Morello's crew back then? Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine. We were running booze, offering protection, me and the boys doing rounds to collect, small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun. Tommy, thanks for getting down here so quickly. Yeah, sure thing, boss. What do you need? You know, there's a race coming up. Oh, yeah. Polly and Sam have some money on the local. Mikey Dunn. That's the guy. He's a good kid, but a bit of a scrapper. Not too smart with his money. A few years ago, Mikey comes to me asking for a loan. He wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry. I like fast cars. I figured it'll be a bit of a hobby. Turns out, Mikey's a great investment. The kid can't lose a race if he walks the track. He graduates from the junkers to gouge-jobs, and I start placing a few bets on him here and there. Next thing I know, I've made all my money back and more. Hey, Sam says he's the guy to beat. He was. We ran all the competition out of town. But now Ralph says there's a hotshot European entering the race, and he's got a car faster than our boys by a country mile. How much do we stand to lose? A truckload. But not just our outfit. A lot of guys from the neighborhood come to me for financial advice. They've all put money down on this kid. It'll be like Black Thursday around here if he loses. Well, for everyone except Morello. Oh, you think he's from the European? Oh, I'm certain of it. You want something to happen to the driver? Can't find him. Morello's got him holed up somewhere safe. Besides, if he drops out or disappears now, none of our wagers will stand. Everyone will cry foul, say the race is fixed. What about his car? That's the ticket, Tommy. Ralph knows a guard at the track. You go down there tonight, you boost the European's car, bring it to one of our mechanics, and make a few adjustments, you bring the car back. Should be no problem, boss. Sarah, can I get a drink here? Jaha. Pitäis käydä sitten vähän tuunailemassa ton auto. Feels like we're packing this place up and moving it to the stands. He likes to make sure I have something to drink when I win. Vähän uhkaavan näköisesti seistään tässä. Ota semmonen juttu taas tähän väliin, että katsotaan pari hahmoa tosta läpi. Mäkin haluan tutustua näihin tässä vähän paremmin, niin annetaan meidän sihteerille taas vähän töitä. Otetaan tää sekupää seuraavaksi käsittelyyn. Saadaan hänestä vähän tietoja. Noin. Otetaan asian nimestä, nimi mukaan. Tässä siis tosiaan maalailen nämä tekstit. Otin kuvan tosta ja tää maalailen nämä tekstit, mitkä pistetään sihteeri suomentelemaan. Carlo Focon yhteenkään rikolliseen ei voi luottaa. Otetaan esimerkiksi Carlo Focon, mies, joka murhasi oman pomonsa. Tommaso Moretin luona viettämä vies turhautti häntä. Tekemättä sopimukset ja erimielisyydet, jotka olisi pitänyt lopettaa perhettä vaivanneet.
Kahden pitkän vuoden Vineimoretti jengisodan jälkeen Folkön lopetti sukulaistensa suosion. Moretti kuoli Liekeissä ja Folkon hallitsee nyt. Mitä ihmettä jää nähtäväksi? Mitä ihmettä jää nähtäväksi? Sehän oli selkeä suomennos. Okei. Eli pikkasen kyseenalainen hahmo nyt kyllä. Frank Vinci on tämä sitten meidän pomon niin oikea käsi. Katsotaan siitä kanssa. Kuunnella vähän, että mitkä on taustatiedot. Jätetään nyt toi nimistä ottamatta kuitenkin tämä meidän Suomen täältä sihteerimme ei osaa oikein jäsennellä näitä tekstejä sellainen järkevän kuuloisesti välillä. Tämän huoneen, poliitikkojen, poliisin ja vallanpitäjien huoneeseen juuri osuvan hiljaisuuden aiheutti yksi mies. Frank Vinci, Empire Bayn vaikutusvaltaisin gangsteri. Vinciin veri on Sisilian veri. Hänen väkijoukkoperintönsä ulottuu italialaisten sitruunalehtojen kiristykseen, mutta hänen sydämensä lyö nyt Amerikassa. Hän ei koskaan luovu vanhoista tavoista. Itse asiassa hän on ensisijainen todiste siitä, että ne toimivat edelleen. Mhm, okei. Okay. Kukas tää nyt oli? Nyt rupas kiinnostaa. Kai me otetaan vielä tääkin tähän nyt. Miten mulla ei nyt yhtään... Eiku, oliks tää silta, me käytiin niitä rahoja pyytämässä. No katsotaan, aukeeks tää meille nyt, kun mä saan tän suomennoksen tästä. Niin... Suomennoksen tästä, niin... Ne, joilla on arka asenne, älä lue enempää. New Bordeauxssa on naisia, joilla on kyseenalainen maine ja Lou Markeino on heidän vartijansa. Parittaja, paholainen, uhka avioliitolle, ylipainoinen, ylimielinen ja liian innokas, hän ja hänen veljensä pitävät kaupunkia nyt vallassaan. Giuseppe Carillon kuolema on saattanut Lahden sekaisin. Ja sen Lou Markanolle antama valta saa kaikki ylpeät naiset itkemään. Mulle pistettiinkin chattiin, että kun mähän olen tehnyt tästä, aloitin jo tästä pelailun, niin me ei ole nyt vissiin tämän pelailun aikana vielä tähän kaveriin törmätty. Mutta mä olin löytänyt näistä tästä hahmosta jo tämän kortin, mikä on nyt tietysti vähän huono, kun mä sen nyt katoin tässä, mutta no... Tiedämme sitten, kuka tämä tyyppi on, kun sinne asti pääsemme jossain vaiheessa. Mutta eikö meidän omasta Donista ole vielä korttia löytynyt? What the hell? No, tällä hetkellä me ollaan nyt kuunneltu kaikki, jota auki on. Hyvä niin. Taas tuosta... Ajastin takaisin ja katsotaan, että chattikin tuli jotain viestiä. Joo, eli varoitellaan tästä tehtävästä ja tämä oli klassikpelissä. Tai klassikversiossa tässä pelistä, niin tämä oli aivan hirveä tehtävä. Muistan sen kyllä. Hetkone. Aha, mikäs sulla on täällä menossa? Jos mä juttelen sulle. Mitä sä taas tuomme juoksentelet? Siis miten nämä vihreät pistää tässä kartalolla? Onks ne niinku jotain, että me voi päästä juttelemaan tai kuuntelemaan? I'll see you at the race tomorrow, Tom. Sure looks like it. We're gonna win a bunch of dough. I can feel it. Jotkut noista hahmosta esiintyy Mafia 2 ja 3. Esimerkiksi toi vika 3.
Jaa, siis eikö tuo äskeinen, mitä me kuunneltiin, niin eikö se ole tässä pelissä ollenkaan? Onpas, se olisi kyllä outoa, jos näin on. Miksi nämä merkit me pois tästä mapista? Mua häiritsee nyt kauheasti. Mä menen vielä tännekin kuunnella, oliko kellään mitään muuta asiaa. Where were you last night? I was with you. You go on ahead, Tom. I'll deal with this mook. Polly, he drove you home. Oh, yeah. Christ, that was some night. For you, maybe. But those broads, not so much. Okay. Käydäs täälläkin. Help you, Tom? No, just looking around. I saw you talking to the Don. So you know what to do. He didn't say go look around. Hei, ottais nyt vähän iisimmin. Mä unohdin sun nimen, Frank, niin. You're lucky you got me on a good day, Tommy Angelo. My name is Tommy Vercetti. Tom, you spoke to the Don. So now do as he asks. No, vittu. Ihme saatana takakirja äijä, vittu, mä lähden menee. Those parakeets were singing just for me. Okei. Okay. Mä oon kyllä kiinnostunut, mutta okei. Okay. Hei, pystyis mä juttelemaan teille kellekään? Antakaa collectiblea nyt. Että en oo mitään, mä lähden menen. Hey, hei, tos. Do you have a place to go, or does Don Salieri just pay you to make the place look pretty? He's got plenty of places to go. Come on, Tom. This job's against the clock. No ei oo mitään kelloaikaa missään. Mä katon tää. Ui, nyt saadaan, kuulkaa, tekstiä taas. Kyllä nyt on sen verran, että sihteerin yhteys. Onneksi on palkattu sihteeri. Rahaahan siihen menee, mutta kaikki tuotto, mitä mä YouTubesta ja striimestä saan, niin menee sitten tämän sihteeripalkkioihin. Eli voin sanoa kyllä, että mun sihteerillä on aivan helvetin huono liksa. Mä en saa näistä yleensä yhtään mitään näistä mun striimeistä, enkä YouTube-jutuista. Jos saan, niin se tapahtuu kerran 5 vuodessa. Kippupäivä lähenteen. Urheilukalenterin suurin päivä on melki käynnissä. Ennätysmäärän odotetaan laskeutuvan Lost Heaven Autodromeen tänä viikonloppuna. Kun kaupunki paistaa upeassa auringonpaisteessa, kuuluisa saksalainen kuljettaja Martin Lichtenberg ottaa hetken pois International Series-sarjasta haastaakseen Lost Heavenin sankarin Mickey Dunnan. Ja kilpafanit ovat koukussa. Mikä tää alku oli? Kippupäivän lähente. What? Tota joo. Oh, jos on ehdotuksia, niin voidaan ruveta miettimään meidän uutta mahdollista sihteeriä. Nyt oli kyllä riman alitus. Okei, okay, no, nyt saatiin vähän tietoa, eli sieltä on tulossa kansainvälinen tai eurooppalainen tähti. Kansainvälinen tähti ottaa kisaa paikallisen sankarin kanssa. Hey, Titty Tommy. Big day coming up, right? You seen the race before? Kind of hard to miss. Celieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh? No, sir. Gotta send him a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track. My friend Bobby is a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key. I like Bobby already. Sure. And then there's this other guy, Lucas Bertone. You take the car to him down under the Giuliano Bridge. He'll, you know, tune it a little. Make the race tomorrow more interesting. Then I take the car straight back and Bobby can stop looking someplace else. But you gotta be quick. Bobby comes off shift at 1:30 and then the next guy, he's an ass. Oh, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where no one can take him, feel free to use the garage. Carlo finally got around to clearing it out. Thanks. Good to know.
Okei, nyt meillä on käytössä tää näin. Olikos meillä täällä jotain hyviä autoja? Ai me saadaan tässä vaihdettua näitten kaikkien näitä värejä. Mikä tää H on? Switch variant. Ei mitään hajuu. Mikä se on? Pystytään tuunailemaan siis. Okei. Tiedän, rupes mä tähän nyt. Oi, oh. Tää on kyllä kume. Katsotaan vielä. Olettaisiko me tuolta? Mä nyt sitten varmaan innostun tähän kuitenkin. Mikä tää on tää H? Se ei nyt aukea mulle. Vaihtaaks tää jotain tässä mukaan? Mä en nyt näe. Jos vaihtaa, saaks mä käännettyä sua? Ei näytä siltä. Se olisi taksi. Oho. Oho, oho. Tuolla on nää merkit ja sitten nuo tiedot tosiaan. No nyt on aika pähe. V12 Chicago. V12. Noho. Meillähän on täällä vaikka ja mitä on. Onko on ostanut jotain lisäosia, kun meillä on täällä jumaliste nyt on kyllä jotenkin tosi siisti. Mä en taida päästä tästä nyt hetkeen, kun on käynyt nää läpi. Ei, Tomahawkki, mä jotenkin klassikissa ei ollut mun mielestä moottoripyöriä. Mutta en mä kyllä. Otetaan se musta semmonen. Tää. Drive. Oi Jeesus Kristus. Ai jaa, ne lisääntyy. Mun ei tarvi ajaa niitä tuonne talliin. Että kunhan mä vaan jossain vaiheessa vaikka kaupungilla hyppää jonkun auton kyytiin, niin se siis ilmeisesti lisääntyy tuonne karakeen. Okei. Okay. Herra jumala, tässä on potku.